patterit jos unohtuu johonkin sähkölaitteen sisälle, niin riittävän kauan kun ne siellä on, niin monesti näkyy on vähän niin kuin tämän kaltainen, eli ne hapettuu aika pahasti ne pinnat siellä sitten. Ja tämä on aika tyypillinen ongelma ainakin lapsiperheissä, missä monesti on tämmöisiä kaikenmoisia patterilla toimivia vimpaimia, niin perehdytäänpä aiheeseen nyt tämän tämmöisen niin kuin lasten äänikirjan avulla. Tehtiin suuri panostus kirpparilla ja iso riskinotto siinä, että mahtaakohan tämä toimia, kun ei siellä ollut pattereita silloin sisällä ja tämä kansikin oli niin kuin ruuvilla kiinni, niin ei oikein tiennyt ja voi, huonosti kävi, mutta ennen kuin kirjataan tämä täysin tappioksi, niin mä kokeilin, saisinko mä tämän nyt korjattua. Eli mä oon valeinsinööri ja tervetuloa kanavalle taas seuraamaan jotenkin tämmöistä teknistä hörhöilyä. Eli tosiaan tästä otin kannen jo pois päältä, se oli tuolla yhdellä ruuvilla vain kiinni, niin nyt voidaan helposti todeta, että patterithan näyttää aika kamalalta, tai ei edes patterit näytä kamalalta, vaan nämä patterit on itse asiassa ihan uudet. Vaimo oli koittanut laittaa tänne uudet patterit sisään ja näissähän ei sinänsä ole mitään vikaa, mutta tässä patterikotelossa on paljonkin vikaa ja mä oon sen täältä jo kammennut irti. Parit ruuvit piti ottaa toki ensin pois, mutta nähdään tänne toisellekin puolelle, että joo, ei ole ihme, ettei siellä oikein virta liiku, että sehän on hapettunut täältä toiseltakin puolelta aivan tommoseksi. Tuo on joku tämmöinen kivekautinen tippukivimuodostelma tullut tosta sitten. Se, mikä tässä mun mielestä on positiivista, niin täällä on toisetkin liitännät, mihinkä varmaan pystyisi nyt sitten nuo johdot kytkemään uudestaan, jos ne otetaan tuosta irti, ja jos tuo on esimerkiksi aivan täysin pilalla ehkä, niin jos saadaan nämä pinnat täältä siivottua jonkinmoiseen kuntoon, niin tässä voisi ehkä olla toivoa vielä. Katsotaan. Jostain mä lueskelin, että tuo ehkä voisi olla niin kuin emästä tuo, mitä tuonne on syntynyt, ja sitten hapolla siihen kannattaisi niin kuin hyökätä, niin mulla on täällä nyt sitten, tuossa on vähän väkiviinaetikkaa ja sitruunahappoa tuossa, niin koitetaan noilla nyt sitten aloitella, että tuleeko mitään vaikutusta. Vai tuleeko se asoftaajan tyypillinen kommentti, että ei vaikuta. No, kohta nähdään. Joo, tehdään joku litku nyt tuosta sitruunahaposta. Otin tonne vähän lämmintä vettä ja pienen pensselin tuosta, niin pistetään sinne tuosta tavaraa. Katsotaan minkälainen litku tästä syntyy. No, siitä syntyy varmastikin hapokasta litkua. Jonnet ei muista, mutta kotona se ei näin hapokasta ollut. Tää on kunnon vahvaa konsentraattia. Ei aivan tämmöistä liisteriä ole, mutta kuitenkin nyt mä luulen, että se on oikeasti kunnolla väkevää. Mä testaan sitä nyt tohon ensin. Kyllä muuten kuplii aika lupaavasti. Muodostuukohan tässä jotenkin epämiellyttäviä kaasuja? Se on ehkä mahdollista. Todella siististi kuplii. Aika hieno. Pitää hakea paperia nyt vähän. Kyllä tässä parasta lienee laittaa vähän hanskaa käteen myöskin. Ja silmien osalta mä nyt käytän näitä mun arkisia suojalaseja, niin mä näen vähän paremmin näin pientä piperrystä. Mutta joo, toi toimii jopa yli odotusten tuo mun liuos täällä. Ihan selvästi rupesi tapahtumaan asioita. Aivan mahtavaa. Todella mahtavaa. Laitetaan lisää. Katsokaa nyt, kuinka se innostuu. Se on näköjään tämä miinusjohto, mihinkä tämä ongelma on niin kuin enemmän syntynyt. Sulaakohan tuo muovikin tuosta kohtaa. Tää vähän varoa. Jottei niin kävisi. Mutta saman tien mä lähden tänne toisellekin puolelle uittamaan tätä. Mä en saa varmaan näitä metalliosia edes vedettyä täältä ulos nyt. Ne on niin hapettunut tonne, että pitää nyt ensin vähän putsata niitä, että on jotakin toivoa. Jos mä haluan kiskoa tämän metallilevyn täältä pihalle. No, tuolla myöskin. Tuolla. Tässä on ihan tämmöinen pikku kemistitunnelma. En tiedä huomasitteko, mutta tämä mun innostuksen aste on niinku ihan huipussaan jo tässä, vaikka se ei nyt ehkä se... Kato, nyt se lähti irti. Noniin, tuo oli ehkä odotettavissa, että noin siinä voi käydä. Se on ihan hyvä vaan. Se pitää kuitenkin juottaa uudestaan. Mutta siis joo, mä oon siis niin kuin kaikkein huikeimmin innostunut, mitä mä voin olla tällä hetkellä. Että jos odotatte vielä vahvempaa reaktiota, niin sitä ette tule saamaan. Mutta siis mä oon todella yllättynyt positiivisesti tästä, että tämä toimii näinkin hyvin. Mä joskus ennenkin koittanut näitä vastaavia, että se on mennyt aika mekaaniseksi puhdistamiseksi, niin musta tuntuu, että tämä saattaa nyt auttaa tässä hommassa aika paljon.
Tuon mahdollisesti saa varmaan kammettua tuolta niinku, joo saahan sen koko tuon häkkyrän tuolta nyt sitten pois varmastikin. Mutta no joo, se edellyttää varmasti, että nuo pitää sitten mennä tuosta läpi, että en tiedä kannattaako siihen nyt vielä alkaa ollenkaan. Välillä vähän täältä koitan putsata. Tää on lähinnä tämmöistä kuivaamista kylläkin. Kattokaa, tuosta on kadonnut kaikki se möhnä, semmonen kivettynyt mähmä. Aivan todella hienoa. No tuolla se onkin tuo kimpalen näköjään. Se vähän niin kuin suli irti siitä jotenkin. Joo, se on ehkä tämmöiseen vauvanleluun sitten ihan hyvä putsata huolella kanssa nämä hapot täältä pois. Että se ei ole kauhean kiva, jos ne on sitten jonkun jää happoa tänne lillumaan ja lapsi sitten nuoleskelee täältä välistä sitä suuhunsa, niin se voi olla, että siinä on huonoja seuraamuksia. Mä välillä vähän tuuletan varoksi, vaikka varmaan nyt aika vähäistä, mitä tuosta tulee, jos siitä jotain tulee, mutta mä koitan katsella nyt jonkun harjan tosta vielä. Oikein tämmönen soppeli muoviharja tuli heti vastaan tuosta, niin sillä voisi koittaa vähän sitten hinkata vielä. Tässä kohtaa on se vaara, että täältä lentää naamalle jotakin. Jos näitä aineita miettii, niin ruokasoodaa mietin, että siitä olisi varmaan löytynyt tuolta keittiöstä meiltä kyllä. Siitä olisi voinut myös kokeilla ja tuo etikkakin nyt jäi tässä testaamatta, kun tämä oli niin pahuksen tehokasta tämä sitruunahappo. Siitä oli meillä tuolla pyykkikaapissa joskus. Mä oon pyykinpesukonetta putsannut tuon avustuksella, niin koska pesuaineethan on emäksisiä, niin sitten jos niitä tahtoo sinne kertyä, niin tuota voi käyttää siinä, että koittaa sitten saada putsattua ne sieltä koneesta pois. Ei ehkä pyykin kanssa yhtä aikaa kannata laittaa. Ja nyt mä sain tuon irtoamaan tuolta. No se ei haittaa mitään edelleenkään. Nyt on kaikki mukava kupliminen loppunut. Ainakin tuolla puolella. Ei täälläkään taida enää kuplia. Tuolla vielä kuplii. Se on vähän sen merkki, että jos kuplii, niin sinne kannattaa sitä tavaraa sitten vielä laittaa. Siellä silloin on sitä emästä. Näin mä oletan, että siksi se reagoi tämän hapon kanssa. Mutta mua ei kannata kuunnella yhtään, koska mähän taisin lukiossakin käydä vaan sen yhden pakollisen kemian kurssin. Mä en koska siitä kemiasta niin innostunut. Fysiikan kursseja luin monta, mutta kemia ei jotenkin, se ei kolahtanut. Mutta joo, olipa hyvä, kun tulin tätä kokeilemaan. Mulla nimittäin, en tiedä vaikutanko väsyneeltä ja näkyy ainakin tuo kirkkaanverinen paita mulla täällä hupparin alla johtuen siitä, että mä olin äsken, mutta tuossa jo vähän aiemmin olin koeajolla tuolla Elektromummo-projektilla ja ajenin sille jonkun vajaa 20 kilsaa tuossa ja jotenkin meni aivan niin kuin voimat siinä. Sitten tuossa vielä pizzauuniin täräytettiin vähän valmispizzoja tuossa äsken tuossa pihalla, niitä paistelin sitten tuolla kaasukäyttö, niin se pizzauuni tuossa, niin siinäkin kylmässä sitten aikani paisteli ja vastaili muuten tupekommentteihin samalla tuosta, mutta jotenkin meni aivan nyt voimat, että tuntuu, että nyt voisi vaan pistää silmät kiinni, mutta tulipa kuitenkin tätä tekemään, kun tämä jotenkin tuli mulle vähän niin kuin syliin annettuna tämä projekti. Tai projektiahan olisi vaikka kuinka. Tytär kysyi tuossa aiemmin, että vaihdanko mä tänään hänelle puhelimeen näytön, kun siinä on vähän ongelmaa ja se tuli tuossa pari päivää sitten se uusi näyttö, mutta sanoin, että en mä ehkä tänään jaksa, että ei ole energiaa, mutta sitten vaimo jotenkin siivoili tuossa ja pyöritteli tätä siinä ja menin sitten katsomaan sitä touhua siinä ja sitten totesin, että munhan pitää tätä ehdottomasti nyt vielä kokeilla. Ja kun mä sitten aloin tätä kokeilemaan, niin kai mä nyt teen tästä videonkin samalla, niin näin ne asiat etenee. Tästä muuten näkyy myös tästä paperista, että se on tuollaista vihertävää se mössö, mitä sieltä on irronnut tähänkin, että saman väristä, miltä se näytti kovettuneenakin, niin nyt kun toi happo sitten liuottaa, niin tuommoista se on sitten. Nyt mä käyn vedellä huuhtelemassa tässä välissä. Nyt olisi sitten tarkoitus juottaa se tuohon kiinni, että voisi kyllä putsata ensin tuolta nuo möhnät tuolta. Jostain syystä täällä mun pöydällä vallitsee taas kaos, mutta sain nyt kuitenkin tuon kolvin tuohon kaivettua esille ja siellä on vähän tuollainen väkevänmoinen pää, mutta olkoon nyt sitten. Tuosta näytöstäkään oikein enää mitään selvää saa, mutta siellä on joku lämpötila siellä nyt on. Se on selvä se. Jos
varmaan ehkä ostaa uusi kolvi. Musta johto kaipaa nyt vähän jotakin huolenpitoa. Kyllä niin pientä johtoa, että katsotaan pureeko nuo kuorintapihdit tämmöisiä ollenkaan. Kyllä ne puree, mutta ai se on vielä aika pahasti hapettunut täältä tämä johto sisältä. Vieläkin on ihan vihreät. Nyt alkaa vähän paranemaan. Saisikohan tosta... Tääkö voin vielä laittaa toi kolvi hetkeksi poispäin. Tulisiko siitä vielä kelvollinen tuosta johdosta, jos sitä vähän uittaa tällä? Kyllä se nyt kuplii ainakin siinä. En tiedä, olisiko se parempi vaan katkaista kauempaa ja tarvittaisiin laittaa siihen jatko sitten. Niin se varmaan olisi. Turha mun nyt on ehkä yrittää elvyttää tuossa. Se voi kuitenkin ihan hyvin piisata. Oho, vähän lyhyempänäkin. Katsotaan, joku tuo riittäisi. Joo, luulen, että se on. Ei se kyllä täysin hyvä ole, mutta vielä ylettyy ihan ok. Kokeillaan sen laittaa tämä lyhyempi musta tästä ensin. Nyt pistetään kolvi päälle ja katsotaan, käräytäänkö mä tuon paperin tässä vielä tuolla kolvella jonnekin kohtaan. Pannaan juoksutetta tuonne. Noihan se on siihen helppo ottaa sitten kiinni. Muovi yrittää sulaa, mutta ei niinkään tartu tuohon. Tuo on vähän kyllä, kun se ei ole puhdas toi metalli tuosta riittävästi ehkä, niin pureeko tämä siihen? Tämä on nyt todennäköisesti ennen kaikkea ongelmat niin tämän pinnan huonon kunnon vuoksi. Se olisi pitänyt varmaan vähän putsata, rapsutella jollakin paremmaksi. Jopas koitan hinkata sitä vähän jollakin hiekkapaperilla. No, nyt se ainakin näyttää jo paremmalta. Onko se ongelma sitten enemmän tässä? No, kokeillaanpa taas. Jaha, hanskakin on jo näköjään antautunut tuolta. No nyt oli jo vähän yritystä ainakin. Haisi kyllä siltä, että muovi otti vähän itteensä, mutta tuo saattaa jopa ehkä toimia. Sula nyt siinä. No, on se nyt siinä kiinni huonosti. Mutta mä voin nyt varmaan kokeilla ainakin, että mitä tapahtuu. Olisiko mulla yhteys? Haha! Opetellaan lastenlauluja vai loruja? Nyt possu. Noniin. Ai se oli vaan loru, se ei ollut laulu. Meillä on ollut tämmöinen silloin, kun nuo meidänkin lapset on ollut pieniä ja juuri näin muistan sen lauleskelleen silloinkin. No, olisiko ne mennyt riittävän hyvin kiinni, että eikö ne tuolla pysy, kun ei sitä nyt mahdottomasti rasiteta, niin mä paan tämän kiinni. Turha tässä on enempää kikkailla, se toimii ja jos se hajoaa, niin sitten mä menen tuonne uudestaan juottamaan noita, mutta miksipä se nyt hajoaisi, sehän on hienosti korjattu nyt. Oha, tulipas hyvä mieli näin pienestä jutusta ja parastahan tässä tietysti on, että ei tullut sitä merkittävää taloudellista tappiota nyt tästä sitten, kun tämä saatiin toimimaan. Olisi se vähän ollut tylsä pelkkänä tuommoisena kirjana, josta ei kuulu mitään, mutta nyt se toimii niin kuin sen kuuluukin. Tämä oli hyvin käytetty puoli tuntia. Samaa menetelmää voi siis käyttää kaiken näköisissä radioohjattavissa autoissa ja missä vaan nyt sitten, missä on tällainen patterikotelo, niin kannattaa koittaa sitten vähän purkaa ja putsata hapolla sieltä sitten ja näin, niin tällä ainakin sai niin kuin todella hyvän lopputuloksen ihan kohtuullisella vaivalla. Mutta kannattaa työturvallisuudesta pitää huolta vähintään yhtä hyvin kuin minä, mielellään vähän paremminkin sitten, kun näiden kanssa touhaa täällä. Jos ei ole aiemmin nähty, niin mun kanavalta löytyy kaiken näköistä autoja, tekniikkaa ja muuta. Mä en ole erikoistunut näihin pienten vauvojen lelujen korjaamiseen, että kannattaa käydä katsomassa, mitä muutakin sieltä löytyy, ja kanavaa saa laittaa tilaukseen, jos tykkää meiningistä, niin sittenpä saatetaan nähdä toisenkin kerran. Elikkäs morjesta!